Jaa, aloitetaan. Ilta! Sorry! Meni vähän myöhäiseksi, ei maahan mitään. Käytiin sukulaisten luona, niin meni vähän myöhemmin. Ei se haittaa, se piti vähän rillatakin ja tehdä vähän ruokkoakin. Meni vähän myöhemmin, ei se haittaa. Se haittaa, joskus menee vähän myöhemmin. Semmosta se on. Mutta liveä tulee, kun on kerta luvattu. Iltaa Nippe, iltaa Samppa, iltaa Ahven ja varmaan Japeekin tulee kohta ja sanotaan iltaa Japeelle. Jos tulee, mutta joka tapauksessa. Aloitellaanhan naputtelemaan, semmonen pari tuntia naputellaan tästä. Suurin piirtein. Koetellaan ainakin naputella pari tuntia, katsotaan nyt. Katsotaan mikä meno. Sieltähän se Jape tuli. Mitä mä sanoin, että iltaa Jape? Mitä mä sanoin? Kyllä se sieltä tulee. Parit napsut siitä, että mihin ne kuoli, niin se eka hirve. Jos es kuoli. Kai se kuoli. Kuollahan tuo. Mitä Ahve? Meikä sai chestnutin. No nytkö niitä rupes sitten tulemaan? Nytkö niitä sitten rupes tulemaan ihan uraakkaputkeen? Onneksi olkoon Ahve. Nyt niitä sitten rupes tulemaan. Joo. Hieno homma. Hieno homma, onneksi olkoon. Discordia en ois kattonut, että jos oot kuvia laitellut, niin enpä oo kerennyt katella. Enpä oo kerennyt kahden helemaa. Ja OPkin varmaan tulee sieltä kattelee, uskoisin jossain vaiheessa pitäis liikin sanoa moikka, moikka, moikkuli. Oon laittanut, joo, no, sori, en oo kerennyt vielä katto. Nyt olisi vielä töissä käydä laittaa ovetkin tänään kiinni. Oveloiset kiinni. Mitä? Onko näkynyt, että näkyykö tuolta... No kun alako... Vittu kun koko ajan tulee vovviin vaikka mitään uutta. Siis nyt tänään aukes viikon kestää eventti. Eli yksi mountti on mahdollista nyt viikon ajan saada. Eli mulla on periaat 15 ukkoa, millä mä voin koittaa saada sen mountin. Eli semmonen pääsiäismountti tuli sit saatavaksi nyt peliin. Niin siinä on se, että sitä on nyt se viikko aikaa saada se. Et toivottavasti nyt tulis. Mä nyt tänään pelasin kaikki mun ukot, enkä vielä saanut sitä. Huomenna uutelleen. En mä koko päivää pelaa vovia. Jos kävi kattoo tekee pari juttua ja... Sitten no aamupäivän pelasin, mutta meni ihan monta tuntia, olin poissa vovistakin. Tää oli oltiin mummon luona sukulaisissa. Ja sit piti käydä Anopille kaupassa, kun niillä on paskatauti ja paska lentää molemmista päistä. Niin piti käydä kaupassa ja semmoista. Semmoista kivaa, tosi kivaa. Iltaa OP. Sieltä se OPkin tuli. No mitäs OP? Ootko grindannut? Ootko tehnyt mitä? Ootko pelannut Apexia? Ootko pelannut Pupkia? Vai ootko pelannut mitä? Vai ootko kerennyt vaan harrastaa pilikkimistä? Pilikkimistä. Mut joo. Tänään ei tullut video, sori. En oo kerennyt tehdä. Mutta tehdään. Varmaan tänään mä teen tossa video, kun lopettelen livet tai tuun töistä, niin mä teen video, mutta mä en taida sitä tänään laittaa. Laitetaanko huomenna? Huomenna vasta laittelis pihalle. Niin mä vähän aamulla grindailin tossa aamupäivästä. Mutta kun ongelma on se, että... kone valittaa. Mä en tiedä mistä se johtuu, eli mä en voi mennä... Tällä hetkellä Call of the Wildin päällä.
Mä en voi kehäivä ollenkaan nettisivuilla. Eli mä en voi tehdä mitään muuta. Eli mun pitää, jos mä oon pelissä, niin mä oon vaan pelissä. Mä en voi mennä mihinkään tai peli kaatuu. Eli YouTubekin kun on päällä, niin mä en voi vain vaihtaa video, että se menee sillä rullaa, mitä sillä on. Jos mä meen sinne kesken peliin, niin se kaatuu tää peli. Sama on Vovissakin. Eli mun koneella on joku juttu, mitä minä en nyt tiedä mikä se on. Mulla on 32 ramia on niinku keskusmuistia koneella. Mutta kone, se kai kumpikin errori tulee lukemaan isolla logo, että memori, joku muistiongelma. Eli mulla menis muistit täyteen, mutta se ei ole mitenkään päin mahdollista. Niin tos mietittiin kaverin kanssa, että onko mun koneesta mennyt yksi muistikampa paskaksi, vai eikö se vaan, että onko se mennyt paskaksi, mutta se näyttää, että se toimisi edelleen, mutta onko se paska. Että mulla ei olisi sitten kuin 16. Niin silloin se hiina ja hiina olisi, että se riittäisi, mutta jos tulee oikein raskas kohta, että mä kyppään pelistä, latausruutu, menen Googleen, vaihan videon, tulee isompi piikki, niin se silloin tulee se muistiongelma ja silloin se kaatuu. Eli 16 ei riittäisi sitten. Niin huomenna koitetaan selvittää tai ylihuomenna sitä. Tällä pystyy nyt pelaamaan, mutta mä en voi käydä missään muualla ikkunoissa, enkä mitään, että mulla on Discordit ja kaikki ylimääräiset on kiinni, että mitään hirveitä memoripiikkejä ei tulisi. Niin ei vittu keksitä mikään muu ongelma voisi olla, mutta... Warzone ja... No niin, mikä ettei. Mä taas tänään grillasin vähän tuossa kanan rintafileitä ja... Mitäs muuta mä tein. Mä tehtiin nyyttejä, paprika, sipuli, peruna, porkkana, semmosia kasvisnyyttejä. On muuten ihan vitu hyviä. Voin kertoa, että on muuten hyviä. Niin. Sellainen juttu on nyt koneessa ollut ongelmana, eikä ole saatu ratkaistua mikä se. Joten... Ja sit kone oli tehnyt jotain ihme vipoja eilen kanssa. En tiedä mitä vittua on tapahtunut. Siis ainut, että on päivittänyt vaan kone ja näytöohjaimen. Niin mun kaikki äänet oli mennyt sille, että mun pääääni lähteeksi oli siirtynyt mun näyttöön. Mun näytössä mä en edes tiennyt että näytössä on joku pikku diskantti. Mistä kuuluu tommonen vitumonen sihinä ääni? Se kuuluu mun näytöstä. Mun kolmas näyttö on mennyt, joten oli mennyt päälle sille, että siellä oli asetukset, sieltä kuuluu äänet. No vittu, se piti käydä disabloimassa pois sieltä päältä. Kaikki näytöt otin pois ja... Että äänet ei vaan menisi sinne ja... Koska sekin saattaa kuulemma aiheuttaa se ongelma, että jos äänet vippaa, niin saattaa pelit kaatua. No ei ollut siitä kiinni. Pelit kaatuu edelleen. Semmosta. Mikä tietokone mulla on? Mä oon 3 kuukautta sitten koonnut kokonaan uuden koneen. Eli siis mulla on tommonen vajaa 4000 euron tietokone tossa. Pelkästään tietokone maksoi 4 000. Mulla on mennyt semmonen pyöreä, vähän vajaa, muutaman satanen vajaa 7 kiloa nyt tää mun konesysteemat. Mulla on 332 uutta näyttöä ostettu. Mulla on tämmönen uusi Carbon pelipöytä, tämmönen vitu, mikä tää on, tämmönen Carboni pelipöytä on. Ja uuden pelituolinkin tossa höynäsi ostoon ja mitä muuta. Uuden hiiren ja uusi näppis kävin tilaamassa itse asiassa nyt. Tossa ennen pyhien alakua kävin Gigantista tilaamassa uuden näppiksen itselleni. Sekin maksaa 160. Mä sain siihen kyllä niin hyvät alennukset, että mun kannatti käydä hakemassa se. Mitä helvettiä tää tänne hyppäsi? No justis. Siihen sain niin hyvät alennukset, niin piti ottaa näppis nyt, mutta... Joo, mut mulla on tommonen... Mikä toi on? Radeoni 7900 XTX on ja... Tufke-nimin näytöohjaa, siis niitä paras lippulaiva tosta. Ja sit on prossuna on i7 14700 KF. Vai mikä se K? Onko se KF vai? Taisi se olla KF. Semmonen on siinä ja... No sit on 32 giga on kesaria ja sit emolevyä en muista mikä, mutta se on se 970 tommonen emolevy. En senpä tarkemmin en muista mitä siinä on. Kallis kone. Kalliimmaksi olisi saanut, jos olisi ottanut vielä 4
näytöohjaimen 4 000 sarjalaista, mutta mä ajattelin, että mitä helvettiä mä ottamaan niin kallista kuin rahalla paras vasti, parhaimman vastinen saa rahalla tuosta XT, Radeonin XTX:stä. Niin. Se on kyllä ollut helvetin hyvä. Helvetin hyvää. Ja on kaikki, on vesijäähyt ja semmos. Itse asiassa pitäisi olla, käy katsoa tuolta Discordissa on, voisiko Irli-kuvissa tai Generaalilössä on kuva. Käy katsoa sieltä. Käy katsoa sieltä, mä oon laittanut se kuvaan se tupista, mikä pitäisi olla tällä hetkellä suhkot ajan tasalla se kuva. Ennen oli 2 näyttöä, vaan niin nykyään on 3. Ja koppakin on uusi, sekin on uusittu täysin. Sekin on tuhkeemmin niin koteilu. Joku, en muista sen paremmin. Siellä olisi muuten, menisin sanoa 5, mutta ei olekaan kuin 4 timantti. Sehän oli tasavarma timantti kuin 277. Niin sehän on ihan... Se on ihan hyvä. Ja hello everyone. Sorry I speak all the time Finnish now again. Hello everyone. Eli parin tunnin striimi on suurin piirtein nyt. Eli I streaming 2 hours. Kun kävi tota semmonen juttu, että mun pitää käydä töissä tänään. Taas, tai siis no, käyn vaan sulkee hallin ovet. Katsotte kuka on. Iltaa, Aksuri. Guys, can you lick the light button? Eli like-nappula saa kaikki likailla sitten. Klikkailla. Kivaa homma. Kivaa homma, jos olisi viitti sitten. Klikata. Niin. Semmonen kone. Iltaa, Tiitus. En muista, ootko... Milloin viimeksi ollut, niin mä sanoin, että long time no see. En muista, milloin olisit viimeksi ollut paikalla, niin nyt tervetuloa taas. Muistan kyllä, että oot ollut ennenkin, mutta olisiko pitkä aika? Tai voit voinut olla paikalla, mutta tossa välttämättä sanonut mitään. Mukava, kun olet täällä taas. Mulla tulee nyt ihan semmoinen olo, että nyt on taas semmoinen radiovoise päällä, kun höpöttää koko ajan jotain. Ei se mitään, voidaan höpöttää. Long time nousi, kyllä, juurikin näin. Mutta aina vaan mukavampi, että porukka palautuu takaisin. Takaisin remmiin niin sanotusti. Sittenhän mä veikkaan, että sitten on paljon kattojita todennäköisesti, kun tulee toi uusi Kreatone ja uusi mappi, niin sitten kun livetellään 24H, niin sitten on varmaan kyllä porukkaa paikalla. Hello everyone. Sitten varmaan saadaan uudet live-kattoja ennätykset todennäköisesti. Sitten kun Kreatone tulee, jos saataisiin spawnaamaan, niin sitten se pitää käydä linkkaamassa kaikkia tonne Discordeihin ja tonne ja Facebookiin ja joka paikkaan. Että uutta pössistä olisi niin se... Ai vittu, en ole muistanut samppapeliä. Semmosta. Piti tänäänkin tehdä video, mutta en kerennyt. Olin rupeamassa videoa tekemään, kun sitten päätettiin, että lähdetäänkin käymään isomummon luona, lähdettiin käymään kylässä. Siellä meni aika ja sitten meni sitä aikaa, muuten piti puita pilikkoja. Puita pilikko paljon pienemmäksi. Mun se saatana tukkihalaukeen, se eikö se nosto uuni. Varmaan kesä. Se voi olla niinku tämän kuun lopusta tai kesäkuun puoliväliin. Sanotaan tämän kuun lopusta tai kesäkuun lopusta. Siinä on teille haarukka. Eli kuukauden päästä tai tasan 2 kuukautta. Ja veikkaa, että lähemmäksi menee... Se menee ensi kuuhun melko varmasti, kun ei ole mitään hintsiäkään annettu ja ei mitään. Ja mappihin sitä yleensä aloitellaan 2-3 viikkoa aikaisemmin, 3 viikkoa, 4 viikkoakin aikaisemmin, niin valitettavasti mä veikkaan, että siinä on semmoinen juttu, että se menee kesäkuun alkuun. Tällä näkyy minä ootin jo, että nyt aloitettaisiin hintsit, olisi aloitettu. Hello, Heito Park.
Hello, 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 hello. Niin. Ai, joo, niin. Eli semmoista. Ajatus katkesi nyt. Mutta. Ei se haittaa. Ajatus on hyvä, että se välillä katkeekin. Mutta joka tapauksessa niin semmoista olisi niinku mun aatokset siihen, milloin tulee uutta. Näin. Valitettavasti siihen on valitettavan pitkä aika. Mietti, että kuukauden. Mä melkein voin sanoa teille, ja voitte valmistautua, että se tulee, ei tule tässä kuussa. Et se menee tammi, helmi, maalis, huhti, touko. Ei kun anteeksi, mä valehtelen. Ei kesäkuuhun. Nyt lipsahti yksi kuukausi liikaa. Korjata. Se tulee tämän kuun tai niin kuin ensi kuun loppuun mennessä. Niin. Otetaan tota vähän komentoa takaisinpäin. Niin. Eli tämän huhtikuun tai toukokuun. Se tulee huhtikuun lopussa tai toukokuun lopussa. No niin, no. Pitkänkö väliä silloin? Se on joku siinä. Pari kuukauden sisällä se tulee, mutta on pitkä aika. Eli suosittelen, elkeä piettäkö hengitystä, kun saattaa tuota matkan teko loppua lyhyessä, jos nyt rupeaa hengitystä piettämään jo. Niin. Ei oteta ressiä eikä paineita siitä. Mut silloin viimeistään on pieni breikki, jos ei kreatone splittrack muussia tule, niin sit pidetään pikku breikki ennen kuin uusi mappi ja uusi kreatone tulee. Mut ei siis pidetä pelistä ja streamista breikkiä, vaan tuota tehdään vähän muuta kontenttia. Niin joo. Kyllä se varmaan niin voi ape olla. Mä veikkaan kanssa, että ollaan ihan samassa linjassa, samassa veneessä. Samassa veneessä koko satanan säkki ollaan. Ei se haittaa. Joo, mulle on ihan sama, tuleeko viikonloppuna vai viikolla. Mulle on itse asiassa ihan se ja sama. Mutta tota. Mulle on aika se ja sama. Koska uusi mappi kun tulee, niin mä oon silloin ihan varmasti viikon vapaalla. Ihan sama minkälaisella paskatauti syyllä ollaan, mutta sitten ollaan vapaalla viikko aina. Että tota, silloin grindataan uutta kreatone niin saatanasti. No joo, nyt se varmaan osuisi. Osuu ja kuoleekin. Käväs keräämässä ruhottautu. Se on muuten 179 000 tappoa nyt täynnä. Ja seuraavaksi on 180 000 harvestia. Se tarkoittaa sitä, että tulee uusi harvestin video 170-180 000 välinen video, mutta se tota, siis se video tulee siihen, mutta tota, ei siis siihen ei tule mitään muuta kuin kuvaa tulee, vaan kuva rivistä tulee, mikä kestää sen aikaa ja alle siinä noin minuutin tietämille. Mut saahan paha siitä taas niinku näyttöä ja semmoista. Käyhän OP suihkussa. Käyhän suihkussa. Niin. Mut on pitkä on aika siihen, että uusi mappi tulee. Se on vaan valitettava, että se me ei sinne. Minä olisin tarvinnut jo uuden, mutta on pahan aikaa kerätä kaikki kreatoneet. Miettii, että jos vittu mä saan sen splittrackinkin, niin sit mulla on kaikki kreatoneet, mitä todennäköisesti pelissä on.
White Tailedistäkään mä en ole löytänyt yhden yhtä erilaista wonkiräkkiä nyt mistään, että mulla olisi kaikki nekin. Niin, se tarkoittaisi kaverit sitä, että saatais aloittaa niinku aivan vaan pelkästään ja jauhaa sit sitä niin pitkä, että meillä on siitäkin kaikki. Hello, six, divibin, hello, nice to see you, and welcome my channel. Olin itse asiassa, Jape, just kysymässä sulta, en kerinyt vielä, että mikä sun grindin kohtala on, mutta grindissä 165 tappoja ja 37 timanttia, perkele. Siellähän on tullut timanttia ihan rebaasti. Sulla on aika hyvä timanttikontti nyt menossa kuin mullakin. Kyllä niitä rupee sieltä tupsahtelemaan. Mä veikkaan, että tää on sun... Oi vittu, tuo ei kuollut. Nyt se kuolee. Toivottavasti se osuu siihen eikä naaraisi. Mut joo. Very good. Yes, I think that I have really good moose grind. Yeah, I have. My herds management working so hard and good. But I still missing that stupid split rack because I have 33 grade 1 moose now and 0 split rack. Eli that's mean need to grinding more great one moves. Yes. I have every single solo moves is level 1 or level 2, but I leave 2 med 5 big moves also solo zones. Eli I don't give If you spawn med 5 solo, you can leave that. Eli that is my strategy to leave the solo med 5s and level 9s in your map. But you don't can't leave so many. Eli you can leave 2 or 4 in medved moose grind. Med 5s in your map. Exterior zones. Tai solo zones. Eli I can say että I have here one med 5 and here one med 5 and if I remember right niin I have where is that hiding, yeah, here I have here also one med 5. Eli I don't kill all med 5s off my map. I have same system in my followers Avaroa, eli I have 2 or 3, I think that I have 3 med 5 Valloders solo. And same thing is my white tail there in Leighton Lake. I have 4 diamonds in map. And black bears that not working. Ja redders, I have 3 redders, but I leave my map. And big med 5. No, I can't, I don't need to spot that. I need to shoot that. Eli big med 5. Eli one more diamond. Eli 100% sure that is the diamond. In my moose grind, I have 70 kills, I got 2 diamonds and 2 troll. That is nice. That is okay. That is okay grind. I think that I do bad shot. Yes, I do. I take my shotgun. If I can fix that. Yes, I fixed it. Nice. We can run and collect this first. And now I have now that 12 diamonds and 5 trolls.
Eli 251 kills. This grind. Oota Sampi, mä luen ihan kohta. Iltaa tänään jatkoin grindia ja pääsin 4350 kills and no great one yet. That is Sampi, that is so stupid long grind. I can say that is too long. I can say that I don't like that long grind. But shit happening. Yeah, you have really bad lucky. Entäs Remo tulee montako viittasat jättää? Remo tulella mun mielestä sä voit jättää jopa 5. 4-5. 4 ihan auttamatta voit jättää, kun se on isompi. Siellä on enemmän hirviä ja enemmän zoneja. 4 tai 5. Ne kannattaa hyödyntää ne 4 ja 5 kappalet, ne helveti soolovitoset, niin ne kannattaa hyödyntää niihin soolovitosiin, jos mahdollista, ja saat spawnaamaan. Koska tota... Oho, I think it's where I run, but... Need to collect that one med 5 move. Niin kannattaa niihin yrittää jättää niitä. Mut mulla on tää mun medvedin tää... Mä oon hirvi managementti, niin tää on kyllä niin tappiin se on melkein hiottu, kun pystyy hiomaan. Että ihan kiiltää. Ja nice big diamond. Big diamond number 12. Sampilla on 4 kreatoneja kartalla valmiina jossain piilosoneilla. Oottamassa, kun se on vaan hakannut ja aina hyppää jonnekin. Joo. On muuten aika... Mä tiedän yhdenkin syyn, minkä takia on tilaa, jota on tullut nyt aika paljon tulee lisää. Ja kanavaa on katsottu videoita ihan sikana. Haluatteko tietää, mistä kuin syystä se todennäköisesti johtuu? Että haluatteko oikeasti tietää semmoisen realistisen syyn todennäköisesti, mistä se johtuu, että on tullut... mä honasin sen tossa tänä päivänä, kun mä oon katsellut noita kaikkia juttuja, niin mistä voisi johtua? Se johtuu ihan siitä, kun Harakan peläti on nyt tainnut jokaisessa hemmetin sen striimissä, niin joku on maininnut minut siellä jokaisessa striimissä, ja se on ottanut, se on itse asiassa tainnut ottaa jokaisessa sen liveissä nyt puheenaiheeksi siitä, kun mä pelaan peliä. Kun aina on joku on aina siellä aina puhuu. Tiesitkö, että sillä on, tai tiesitkö, että... Joo, ja siitä johtuu kanssa, onhan mä grindaan joka päivä, kyllä. Ja teen noita videoitakin melkein joka päivä, kun jaksaa. Tänään en vaan ole vittu saanut aikaiseksi, sori. Huomenna saatte kreatoneen videon numero 31. Tänään en ole jaksanut tehdä sitä. Mutta onpahan tunki, jos joku päivä tulee vaikka mahatauti, niin voi tehdä teille videoita, koska vähän on pelossa tuo, että mahatauti tulee. Meillä on niinku emänä siskon porukat on mahataudissa, emänä porukat on mahataudissa ja siis täällä on aivan vitumoinen mahatauti. Ja nyt on aika kovaa mahatauti vittu täällä näin. Niin testää toista päivää ja tuo emänän siskon tyttö, niin se on 3. päivää kuumeessa. Ja KO-kartalla eikä ole aprillipilaa. No onneksi olkoon, mitä sait? Ja se on, hei, Jape, tiedätkö mitä?
Se on sitten aprillipila, jos sä sanot, että se on 50-50, niin sit se on vittu aprillipila. Sit sä puhut paiskaa. Sitten en usko. Eli se ei ole 50-50. Onneksi olkoon. Hieno homma. Dodi. Eli Jape gotto create on a moose. Jape have create on a moose his map now. Really nice. Congratulations, Jape. Nice, nice, nice. Jape is also really big Finnish grinder, but Jape grinding PlayStation 5. Saitko sä saman, mikä mä sain? Sait. Sä sait saman, mikä mä sain viimeksi. Quad pedali ja two tones. No onneksi olkoon. Se on mun mielestä aika hieno. Se on ihan hieno hirvi. Se todennäköisesti on semmonen variaatio, mikä lähtee tonne mun mindlotkeen. Eli kun tehdään se ultimaattinen lotke, niin se lähtee sinne. Se quad pedalien two tones. Ja OP... Tätä... Haisoo paska, tai siis vale haisoo tänne, aprillipila haisoo tänne asti, ja se silli haju on ihan hirveä, mikä tuoksahtaa tommosesta. Hieno hommeli. Parit isot med five. Käänny! Voi persee! That not turn that moose because I don't know why. Two tone quad pedal, yes. Nice. That is same moose but I got the last great one. Noni, kuolihan se. Kuolihan se. Timaltiksi tää ei voi vielä ristiä, kun en tiiä. Pieru. Sitäkin on tässä tehnyt, mutta aina pitää laittaa mikki kiinni, kun oikein kunnolla pierrettää, kun maha on vähän outo. Että vähän pelottanut se, tuleeko se mahatautunut. Ei, toivottavasti ei vielä. Sitten te tiedätte, kun meikäläinen tästä lähtee, mä oon pierassu oikein kunnolla, niin se on paskahousussa. Niin sitten voi sanoa totaalisesti, että no nyt se pasko housuunkin sitten, että niin kova pelaaja se, että se paskoo housuun. Eli that is Med 5 troll. Tröllöllöllöllö. No, meneepä sinne. Eli 6 troll and 12 diamonds. Kannattaa se Sampi jatkaa, eli sitä kannata lopettaa kesken. Ei kannata lopettaa grindeja kesken. Ei se ei hyövytä mitään, se grindin kesken lopettaminen. Niin, niin.
No se on, mä tiiä. Toi Fall of Deri on aika, siinä on aika pitkiä. Mullakin on tosissaan ne mun Fall of Deri grindit, kun mä itse rupesin kattoon. Ne on kyllä aika pitkiä siinä, että timantteja on kyllä tullut aika vituiksi, että oisko siellä sit tulossa hirveen lyhyviä oikein kunnon litania, koska tappoja on aika paljon siihen, mitä on kreatoneja, että ne on aika pitkiä, että oisko siellä semmonen pyllistys, että 10 lyhyttä tulisi putkeen, mutta ei sitä tiedä. Se on, kun se on edelleen RNGtä ja se ei, siinä ei ole hirveen hyvä tuuri ollut kyllä sit RNGssä. Siinä ei oo ollut ihan tuuri kohdilla. Mutta ei aina voi olla. Ei aina voi olla, ei. Vittu, kuoliko se tänne jäälle sitten? Joka olevinna on kuollut, mutta se joskus sitten jää. Eikä oo kuollut. Se ei kuollut, eli mainos vankili. Et missannu mitään. Pari paskaa laukausta. Yhden timantin ehkä. Mitä helvettiä? Lähtiks mun... Mun blindi lähti pois tosta. Voi pere. Voi pere. Ei. Toimiksikos tää mukaan? Aika paskaa, että tohon puuhun et saa tota... Aika perseestä oikeesti tohon puuhun, et sai noin ei oo mitään vitun lahoja puita. Tonne vittu sä tommosen konkeloon saisit pystyä. Tää? Vittu mitä paskaa. Sillä oli taas niinku ihan oikeesti paskaa. Otetaanpa takaisin. Saa olla. No joo, taas. On siinä. On siinä saakin. Monen jäljy sirvi. Missä mä... Missä tapahtunut laiskuusvirta? Isone loone. No mulla on nyt ihan oikeesti, nyt mulla on kyllä semmonen kutina, että tää on pitkä, tää tulee ole pitkä grindi. Tää tulee ole pitkä grindi, ei tuu muuten, ei tuu olemaan lyhyt. Että voitte varautua pitkään grindiin. Eli I can say, I feeling that my ass, että this grind is the really, really long grind. No more to shirt grind. I'm pretty sure for that. I feeling that in my ass. Mapissa tapas lais... Mitä? Ei joo, ei tule. Se on tota... Se on pitkä grindi. Long grind. Se on pitkä grindi. Se on yli 2000 grindi nyt. Uskokaa pois. Uskokaa mun sanon, että se on 2000 tappoa. Eikä yhtään vähempää.
tasaan 2000. Menee yli, siis tasaan yli 2000. Miten voi olla tasaan yli 2000, mutta menee yli 2000. Tää on pitkä grindi. Tervetuloa takaisin. Nyt on Kreatone taas sullakin. Muistit täksätä ja kaikki silleesti. Iltaa mörkkö. Oikein hyvää iltaa. Mitä mörkkö? Oikein hyvää iltaa kaikille tasapuolisesti. Oi vittu, ja siinä on taas narseis. Ei oo mahdollista ampua. Meni. Me käytiin sukulaisissa. Sukulaisissa. Ei mitään mahdollisuutta ampua. No, enkä uskalla mennä tohon. Ei vittu, sekin meni vituiksi. Eli ei yhtään tappo. Really nice. Ei yhtään tappo. Hienosti. Niin, okei. Okay. Sen takia mä en tykkää tosta läytönleikistä, kun siellä uijaa niin paljon. Ylipäätään, no eihän se niinku... Eihän se mitään voi, mutta ne uijat on kyllä aika pahoja. Mitä OP? Nyt on tuurikoha. Edelleen. Sä yrität aprillata nyt helvetin kovasti. Sä edelleen OP unohdat, että tänään on... Siis sä yrität nyt vähän liikaa. Sä nyt yrität En ees. Ei kyllä, sä yrität nyt pikkaseen liikaa. Siis niinku oikeesti niinku... Ihan liikaa. No ammu superreika. Joo. Joo. Eipä yrittää liikaa. Toi on semmonen, ettei tota usko... Ei kukaan. Mä vähän aikaa ite grindasin tuossa aamulla offissa, mutta kun peli kaatui, kun mä nyt keksin sen syyn, miksi peli kaatui, eli mä keksin täysin syyn, tai miksi mun pelit kaatuu, on se, että mulla on olevina joku muistiongelma koneessa, mutta mun muistit on tasan tarkkaan 3 kuukautta vanha ja mun kone 3 kuukautta vanha, niin kaikkihan menee takuuseen, mitä paskana jos on, mutta tota... Eli siis se niin kuin näyttää, että kaikki 32 gigaosia on ehjiä, mutta ei välttämättä oo. Niin siihen tulee aina se muistipiikki, kun menee just nettisivulle ja sit kun oot lataruudussa ja pelissä ja Discordit ja kaikki auki kolmannella ruudulla. Niin siinä olisi se syy, miksi tulee noita pelikaatuja. Kiitos. Joo, mä uskon Jape. Kyllä mä nyt sut uskon näin aprillipilapäivän kunniaksi uskon, mutta
Opella meni pikkusen. Mä olisin voinut uskoa, että se olisi ollut pelkkä Iris Elkki, niin olisinhan mä uskonut. Ei se, se ei olisi ollut mikään ihme. Mut niinku siihen lisättiin vielä Alpino Super Rare, niin siinä ehkä meni hituusen yli. Niinku tota hituusen vain yli, mutta ei paljon, mutta vähän. Käyhän peseen hampaat, niin tulee puhtaa. Hello everyone. Ah, I think that I should patch it. Mitä? Oko? Tai sitten ei, kuolikohan ne kaikki. Tänne ne mun mielestä meni. Voi passa. Ei ne vittu mennyt tälle. Voi helvetti. Ne juos tonne taakse tietysti. Voi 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 voi. Ah, yksi on tossa. Eli toinen on varmaan sitten jossain muualla. Tossa ja... okei. Okay. Kerkeen vielä ampua se. That is stuck. Perkele, perkele. Voi. Osuin mä siihen toisen. Pauheeta tulitusta. Kyllä niistä joku osuu. Noin, sinne pyllähti. Oikein hyvää iltaa, tankkimies. Oikein hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa. Sinne muutama likeä nappulaa vielä, niin oikein hyvää. Ja sori tankkimiehelle ja kaikille muillekin. Tänään alkoi liveä vähän myöhemmin, kun käytiin sukulaisten luona. Pitää käydä noiden vanhempien sukulaisten luona, kun ikinä ei tiedä, mitä pitäkä pitkä se elonpolku on. Niin tota. Pitää käydä moikkaamassa. Toki emänän puolen sukulaisen, mutta aivan sama. Aivan se sama. Sillä ihmiset saastaa pierrettää hirveesti. Kyllä niinku tietää, että se on syönyt kasviksia. Tänään grillissä tein tota folion sisässä perunata, porkkanaa, paprikaa, valkossipuli, öljyä oli ja tommosta mausteita ja tommosta ja mitähän muuta se oli. Jotain muutakin siinä kyllä oli. Kyllä niinku paskaa haissa aika pahalle. Kyllä jos meikäläinen tekisi jonkun rikoksen ja vainukoira pitäisi saada meikäläistä vainu, niin voisi pelkästään ilman vainukoiroakin seurata meikäläisen hajujälkeen. Perkele. Ei tarvis mitään poliisikoiraa, kun voisi itse haistaa, missä poliisi, missä mennään. Tästä se on kulkenut, haisee semmonen paskahaju. En mä tiedä. Miten niin Jape, mistä epäili? En tiedä yhtään, onko mainostanut. Sen mä tiedän, että Joonaksen kanssa oli tuossa. Joonas kävi tässä yhtenä viikko puolitoista kaksi sitten kävi täällä. Onkai se Joonas voinut tehdä vaikka mitä? En tiedä. On varmasti mainostanut, jos on ollut. Joonas on Pottelin kanavalla ja vielä muuallakin. Tai Discordissa, niin on varmasti. No eikä se. Mä veikkaan, että Joonas tulee sitten enemmän gameihin takaisin, kun tulee uusi mappi. Kreatone, niin sit me saadaan Joonas takaisin tänne. Annetaan kaveri. Edelleen kyseessä nuori kaveri ja koulut ja kaikki muut, niin ei häiritä. Annetaan rauhassa, että
vieläkin on pärjätty tällä porukalla, niin se on tuo puhelin hyvä ja Jumalan sormet, niin se on hyvin on pärjätty sillä niin sanotusti. Tai siis YouTube Jumalan sormet, kun on käytössä, niin hyvin pärjää. Hyvin pärjää, hyvin pärjää. Joo, hyvä. Hieno homma, kiitoksia Jepe. Kyllä se kannattaa, jos vaan haluatte, niin saatte häntä jakaa kanavaa. Kuka tykkää laittaa, uskaltaa viskata tai haluaa viskata, niin tämänhän saa tämän liveen viskata vaikka Facebookin sinne Discord-kanavalle. Sekään ei ole kiellettyä. Se on ihan Facebookin säännössä aivan sallittua. Et se ei ole kiellettyä. Että jos joku haluaa, mä en sitä itse pysty tekemään tästä, kun mun peli kahtuu vittu liekkeen. Ei onnistu. Niin nää saa kaikki nää ottaa vaan kopioon ja viskaa sinne. Se ei oo kielletty. Se on aivan... Vähän laitan sinne noita mun sörttivideot mä yleensä on sinne tunkenut, kun se on ihan sallittua sinne laittaa. Yleensä yksi yritti vinkua siitä. Siis vittu, yksi yritti vinkua mun edellisen sörttivideon, minkä mä tein ja laitoin sen sinne. Siinä on yli 100 tykkäystä siinä Facebookin siinä videossa, minkä mä tein silloin. Niin yksi rupesi vinkumaan sitä, että se on sääntöjen vastaista, ei saa mainosta eikä tehdä mitään. Mut vittu, ihan kuvaan kerran otti ja sit vittu ei älyä ite lukkeella. Ei siis viitin lukkee edes loppuun, mut siellähän lukee lopussa siinä, että YouTube-kontenttia ja tämmöstä sä saat jakaa, kunhan et tee sitä striimiä kohde kuin yhden kerran. Niin. Sit mä otin sille, että mä ihan kirjoitin sen isolla sille sen siihen, että etkö sä vittu osaa lukea, niin sen jälkeen se ei enää vastannut mitään. Et sit varmaan meni ymmärrys perille, että kerran kontenttia kohde saat jakaa. Eli sinne voit, jos Kreatonen saa, niin mä voin jakaa Kreatonen video ja kaikki, kun mä valtaisin kerran sitä kyseistä eläintä kohden. Semmosta. Joo, nyt se on sellaista. Huomenna mulla ei oo mitään, ei oo sovittu eikä mitään. Emäntäkin on vapaa päivällä. Huomenna pitäisikö ihan repäästä vanhan ajan tyyliä vetästä 4 tunnin liveet? Aloitetaan 6:00 ja lopetetaan 10:00. Ihan semmonen pitkän kaavan mukaan live, perkele. Vois vaikka tehdä. Pitkän kaavan mukaan. Oliko se, no enpä ees älynyt katsoa, oliko se vitosen hirvi. Iso oli, mutta ei se timantti ollut, kun se oli 2-4. Enpä kerennyt katsoa tuosta jälkilähetyksestä, oliko se vitosen, etten voi laittaa trolleihin, kun en nähnyt. OPhan voi katsoa äkkiä, oliko se vitosen trolli vai mikä se oli. En kerennyt katsoa itse, meni vaan niin äkkiä, kun en... Omasta mielestäni se oli 4, mutta en... Eipä sillä niin väliä ole. Yksi sinne trolli, kun en mä niitä trolleja mihinkään merkkaile muuta kuin kerron sitten teille aina videon lopussa montako trollia ja timanttia ja tappoa. Mut nehän näkyykin, mut mennä sanoon, kun ilmeisesti kaikki ei nyt ymmärrä tota counterin merkitystä eikä tosta mikä on. Tai siis sanotaan näin, että suomalaiset on todennäköisesti ymmärtänyt. Ulkomaalaiset vieläkin kysyy, että montako Kreatonea sulla niin kuin on? Mulla on 102.
Jape. Voitko ottaa laskimen? Vitsisitkö ottaa laskimen? Mulla on muuten nyt ongelma. Tai mulla on itse asiassa jonkunlainen ongelma. Oh, okei, okay, ei mitään. Ei oo, ei oo mikään niinku tulenpalava kiire todellakaan. Sitten kun mä muistan näpytinkö mä tapotkaan, no ei se haittaa. Sekään nyt ei muutamalla tapolla sinne mitään väliin. Muistin mä näet näpyttä, mutta menikö se oikein? Kai ne meni. Mulla on muuten, mun mielestä mulla on nyt... Onkohan mulla nyt sattunut vitun paha vipa tuossa mun... Kreatone counterissa. Ei vittu. Ei vittu, oikeesti. Onko noin paha vittu laskuvirhe pankissa? Siis nyt vittu oikeesti. Vähän mua hävettää, jos mulla on noin paha laskuvirhe pankissa, kun mä rupesin muuten oikeesti miettimään, että... No, kunhan toi jäpä kärki ottaa laskimen. Nyt nimittäin mun päässä tulee paljon isompi luku siitä, kun... Tota... Mitä meillä on kreatoneen määrä. Kun tota, nyt on muuten aika paha laskuvirhe pankissa, jos mietitään. Nyt tuli mieleen tossa, että onkohan oikein, koska laskepäipä, kun minä muistan kaikki mun kreatoneen määrät ulkoa, paljon niitä on. Niin voitko laskea, tota, otetaan vaihteelleen, otetaan kaikki noi, ei karhuja lasketa ollenkaan, mutta otetaan noi heinänpurjaelukat. Eli heinänpurja elukat, jos otettais, niin tota, eli 3 redderiä plus 12 fallovderiä plus 31 whitetaildeeriä plus 33 hirveä. Paljon siitä tulee. Mulla on nimittäin vittu väärin toi mun kreatoneen määrä sitten. Siellä on Medfive, mikä on trolli. Se on trolli metvitoinen, muuten toi kreatonen määrä on muuten ihan päin ihan pissin vittua. Tiesittekö sen? Mulla on niinku äkkiseltä 79. Siinä on yksi kreatone liian vähän. Mun mielestäni näin. Eli yksi kreatone puuttuu siitä. Eli mä en muistanut lisätä viimeksi edellistä. 79. Ihan oikeassa olette ollut, että on väärässä. Me ei voi, pystytäänkään, uskallaanko käydä korjaamassa? Kokeillaanko korjata, kaatuuko? Elikkä ihmetelkö, jos peli kaatuu, mutta me korjataan se. Se on väärin toi kreatone. Noin. Kattokaa, peli kaatuu saman tien. Ei vittu yhtään ei kärsi mennä tekemään mitään. Eli 79. Ei vittu 70. Vittu! Nyt mennään kyllä niinku ihan pitkin vittua tän pelin kanssa. Perkele taas. No nyt ne on oikein. Silläpä mä pyysinkin. Thank you.
Eli sorry guys, wrong create on a number. Now that is right. And fixed it. Eli that 78 create one vegetable animal is the wrong number. Now 79 is right. Eli Jape say me that is wrong and I start to think now that is possible that is wrong. Eli now that is right. I have 79 create one vegetable animals. Niin pitää ottaa. Tietysti pitää ottaa. Mutta kunhan nämä pyhät on lusittu. Mä soitan. Mä huomenna soitan, kun pyhät loppu, niin mä soitan. Mutta ei kärsi, ei yhtään, ei voi, niinku, et voi mennä ollenkaan toisille näytölle. Peli kaatuu saman tien. Et tota, en tiedä mistä johtuu. Eli I have problem my computer. Eli my game shut down when I go to second screen. Eli I can only playing, eli I don't can go any my second screen or something. Eli I have some memory problem my computer now, but I can play if I don't do nothing else my PC. En mä oo katto, en mä tykkäs. Ei oo mun juttu. Mä tykkäsin katsoa Top Gearia siitä, kun oli ne alkuperäiset ulkomaalaiset nää. Ketä siinä nyt olikaan, mut ne kun oli mikä hito Mr. Fast vai miksi sitä kututtiin ja sitten ne, niin sitä mä tykkäsin katsoa. Oli hyvä. Eli pitää sanoa, että toi on vähän that is little bit shit at my game go down, but because I don't have the stream technique, I don't can't do nothing black screen and or nothing, but I don't have nothing hiding. You can see my shit all games and all things. Not big problem. Just ne. Se on ollut paras. Jeremy James and Hammond, mikä vittu tää nyt on. Se on ollut hyvää. Sitä olen tykännyt katsoa. Se on Top Gearista paras. Se on niinku Top Gearin alku ja loppu. Että se kun loppu, niin... Ja Stick tietysti, kyllä. En tiedä selvisikö sinä ikinä kuka se Stick oli, vaan vaihtuiko se niin monesti sit loppupeleissä. Se oli joku entinen formulakuski, kai se oli vuodelta Kivi ja Keppi, mutta en mä tiedä oliko se vaihtuva, että kävikö siinä niinku Mad 5 vierailevia formulakuskeja entisiä vai mikä se oli se homman nimi. Jokuhan se oli, mutta en tiedä kuka. On sillä toinen nimi. Vähän niinku Top Gearkin kyllä. Grand Top, okei. Niin. Eli tänä iltana me ei mennä enää, mut mä nyt korjasin ton, koska toi Creatone numero oli väärin. Minäkin laskin omissa päissäni sen isommaksi, niin... Mutta en luottanut omaa matikkapäähäni, koska luulin, että se olisi ollut oikein. Mutta se edellinen, varmaan se quad-pedaali, niin unohtui lisätä tuohon. Onks mä muuten lisännyt sitä quad-pedaalia Nightbottiin? Voitko Jape kirjoittaa Nightbottiin? Onkohan mä... Hyvää iltaa, Henri! Good evening everyone. Ja iltaa Antonille. Hyvää iltaa. Tänä iltana meni myöhäisempää aloitus valitettavasti. Sori kaikille, koska kävimme sukulaisten luona kylässä. Eli elämässä ei on muutakin kuin tämä pelaaminen. Eli 33 on, eli on laitettu oikein, se oli vaan väärintä. Eli mä olin unohtanut laittaa edellisen Creatone. Eli mulla on 79 näitä vegetable animal, eli kasvissyöjä eläintä yhteensä.
Se oli väärin se 78, se oli unohtanut lisäädä. And diamond. Diamond. Joo, 64 plus 15, niin tulee 79, kyllä. 10. Ei kun on pitempää, anteeksi. Puoli 10. Puoli 11, ei oo mikään kiire. Ja Big Mad 5. Pitää käydä vielä töissä, pitää käydä tänään laittaa hallin ovet kiinni, mutta sinne ei oo mikään kiire. Eli puoli 11, kun tästä lopetan ja lähen, niin hyvin kerkin vielä hallille laittaa ovet kiinni. Mennään vielä itse asiassa vähän etuajassa kytyyn, ei se haittaa. Eilenkään ei ollut ketään hallilla, niin joutaa laittoa kiinni. Joo, ja Fall of Grindikin on nyt korjattu sinne. Nyt saatte nauttia minun pitkistä Fall of Grindi-numeroistakin. Se on laitettu, ei ole korjattu, vaan se on lisätty sinne. Oli tylsää tässä yhtenä iltana yönä, niin en saanut unta, niin lisäilinpä sitten ton sinne. Ja saadaan ruveta laittaa lisää jatkonumeroita siihen, kunhan saadaan tää hirvi päätökseen. Ja me keksin ratkaisun siihen mun kreatonen ongelmaankin sitten, jos näyttää sille, että toi hirvi homma, että sinne ei sovi enää hirviä. Niin. Ruvetaan siirtämään hirviä sinne mun mainilotkeen. Ruvetaan tekemään sitä mainilotkea, eli sitä ultimaattista mainilotkea, niin siitä saa ainakin 5 paikkaa sitten lisää. 5 paikkaa saapi lisää hirville, että niitä on kaiken kaikkiaan, taitaa vielä olla 8 paikkaa, plus sitten ne 3, niin 11 paikkaa olisi vielä. Eli 11 hirvelle sopivaa paikkaa on vielä Readone Lodgessa, sit loppuu paikat hirveltä. Kuvitelkaapa sitä, saatana. Jaha, sekin oli timantti. Sekin jopa. Oliko se toinen muuten minne? Keräsinkö mä sen niin helvetti. Pitää nyt käydä kahtoo, keräsinkö mä sen ensimmäisen. Vittu kun en muista, kun höpötän teille. Oi pele. En muuten oo kerännyt, kun se on mennyt tänne. Asiasta kukkaruukku, eli en kerännyt täällä olikaan. Onko redderi? On redderikin tehty. Kyllä, siellä on huimat 3 eläintä. Huimat 3 eläintä, mutta se ensimmäinen redderi numero, niin se on varmasti on sen verran tappoja redderiin. Se on ihan 100 varma. Mutta mä voin sanoa, että se on todellisesti helvetin paljon enemmän. Se on, saattaa olla jopa 1500 enemmän. Se ensimmäinen redderi, mikä on. Mun ensimmäinen redderin kreatone oli tosi pitkä grindi ja tosi pitkä. Niin se. Juu. Se on kyllä aivan oikein, mutta Kumpi otti osuman? Urone otti osuun. Hyvä. Niin, se on oikein, mutta se on helvetin paljon vähemmän. Eli 2500 pitää kyllä kutisa, mutta se on mä veikkaan, että se on jopa 1500 enemmän se oikea määrä. Mikä on lives? Onko tullut vielä GO tänään lives? Ei ole tänään tullut lives yhtään mitään, eikä. Milloin meillä tuli edellinen kreatone lives? Ei eilenkään ei tullut. Toissapäivänä. Toissapäivänä. Eikä muuten. Ei kun mitä vittua. Eilen tuli kreatone, mutta se ei tullut lives. Se tuli officeen. Mad 5! Aina pitää huutaa, kun tulee medivitoinen. Aina pitää vähän kiljua. Jimpula, iltaa!
Herranjestas. Oikein hyvää iltaa ja uusille kanavan katsojille ja kaikille jäsenille, tai ketä nyt onkaan, niin tervetuloa kanavalle. Jimpulaa en ole nimeltään nähnyt ennen, on voinut olla katsomassa, mutta oma muistini sanoo, että hän ei ole kommentoinut ikinä mitään. Eli tervetuloa kanavalle. Grindataan hirvi Kreatone, yritetään saada Splitrack Kreatone hirvi, eli ainut Kreatone koko pelissä enää, mikä minulta puuttuu. Eli minulla on sitten kaikki hiton Kreatone turkit ja sarvet kaikista eläimistä, mitä pelissä on. Minulla on tällä hetkellä Kreatoneja yhteensä 103 kappaletta. Ja minulla on 103 kappaletta Kreatoneja yhteensä, mutta minulla on myös maailman isoin harvested number in the game. Eli mulla on 179 000 tapettua ja harvesteroitua eläintä pelissä. Se on maailman isoin luku, mitä kenelläkään on. On niinku virallisesti, kukaan ei oo linkannut sitä isompaa kuvaa tai näyttänyt livessä, mitä mulla on. Gene-tien. Koko komeudessa. Unohiko sanoa mitään muuta? En unohta. Kreatonen määrällisesti en voi sanoa, että olisi maailmaa toisiksi eniten, mutta en ole kenenkään nähnyt niinku striimaista tai livettistä tai kenestäkään näyttöä, että olisi niin paljon kreatoneja kuin mulla, kun ainoastaan aibailla on, että todennäköisesti mulla on niitä toisiksi eniten. Voi olla, että kävi, mutta edelleen tervetuloa uudelleen, vaikka olet eilen käynytkin, niin mukava, että tulit takaisin. Siinä olisi timantti. Timantti numero 14. Diamond number 14. Mutta on erittäin kiva, kun porukka tulee takaisin edelleen. Like-nappulaakin sitten, jos on joku semmonen, joka ei vielä like-nappulaa painanut, niin painelkaahan sitä, niin saadaan kanavalle lisää näkyvyyttä ja kasvua ja kaikki. Oot saanut 2 keetoa, ootte samalla runnilla. Siis niinku, joo, oon mä joskus saanut livessä. Onko tullut kertoa, että ei ole tänään tullut, mutta livessä mä oon saanut 2 hirveä yhdellä livellä. Eli yhdessä Kreatone live, yhdessä Kreatone hirvi livessä on saatu 2 Kreatone yhden liven aikana, kyllä. Ei ole itse asiassa montakaan liveä sitten, kun tuli. Ja itse asiassa sinä päivänä, kun tuli ne 2 tuli livessä, niin sinä päivänä tuli 3 Kreatone hirvet. 1 tuli aamulla offissa. Ja sen jälkeen aloitettiin illalla liveet, niin live-aikana tuli 2. Eli silloin tuli Kreatone hirviä päivässä 3 kappaletta. Se on aika paljon. Minun mielestä hirvelle se on aika paljon. Ja vaihteellissa on tullut 4. 24 tunnin sisään on tullut 4. On minun ennätys. Vaihteellinen Kreatoneja on 4 tullut. Sitten on semmonenkin samaiseen tapahtumaketjuun kuului se, kun mä sain liveessä 2 Kreatonen Whitetailedeeriä yhden tämmösen niin kuin rundin aikana, mistä tapetaan nämä omat ne grindisoneet, niin aloitin tuolta, aloitin tuolta ja 2 Kreatonen yhden sellaisen runin aikana spaunasi. Eli olen saanut 2 Kreatonea samalla runilla. Totta kai, ja mä annan heti hirveän hyvät, niinku omasta mielestäni pystyn antamaan hyvät neuvot, ja jos haluaa, niin neuvon ehdottomasti. Ja neuvon, että mitä tai itse asiassa neuvon vielä kysyyn, mitä eläintä ajattelit ruveta grindaamaan ensiksi? Kysyn sillä lailla ensimmäistä. En kysykään sitä sillistä, että en ruppe neuvomaan heti, koska kysytään ensin, että mitä eläintä ajattelit grindata?
Joo, no tuota valkohäntäpeura eli Whitetail-deeri helpoin kartta mun mielestä on revontuli, mutta leitönleikki on kaikkein paras siihen mun mielestä, mutta täytyy muistaa, että leitönleikki on managementilla, eli hertz-managementilla, kun se pitää sinne laittaa pystyyn niin sanotusti, tai niinku tuunattu, miten se nyt sanoo, miten se voisi sanoa, pitää niinku se lauma hallita sinne sillä lailla, että se elukat, niinku saat ne pienet elukat sinne, niin se on leitönleikille mun mielestä kaikkein vaikea työläinosio, koska sillä on niin paljon puskaa ja kaislikkoa ja kaikkea, niin ettei näe kunnolla, niin minä ehdottaisin, että aloitat revontuleilla. Revontuleilla menee se, että niitä ei ole koko kartalla, vai, mutta ei sitten leitönleikilläkään kyllä Whitetail-deeriä ole koko kartalla, mutta tota, ne on sillä vasemmalla puolella. Mutta tota, se ei siitä huolimatta ole paras kartta grindata niitä hirveen työläs laittaa. Iltaa opeta. Todella todella työläs laittava. Se sanotaan siihen, että jos samanlaisen managementin haluaa kuin minä leitön leikille, niin mulla on ihan ultimaattinen toi leitön leikin Whitetail-deeri grindin juttukin. Tai siis toi managementti juttu, niin se on aivan se on yhtä ultimaattinen kuin tää mun hirvi, mutta siihen menee satoja tunteja, että sä saat sen samalle, että jos sä haluat hioa sen silleen niin kuin viimeisen päälle, niin siihen menee tunteja aivan helvetisti. Et sitä ei kannata ihmetellä, jos miettii, että minkä takia mä oon tehnyt tätä niin pitkään. Mä pystyn tän niin kuin paljon nopeammin laittamaan, että niin kuin silleesti pystyy niin kuin tietää jo mitä teet, niin sanotusti. Niin se on nopeampaa sen takia, mutta tota, menee mullakin joskus aika. Varsinkin näitten, kun nää hiotaan näitä muutamaa elukkaa, kun hinkkat ja, no sanotaan hinkkat ja runkkat koko ajan jotain yhtä elukkaa. Tapaat sen tuolta eteenpäin ja se spawnaakin toiselle järvelle etitse ja on ihan älytön homma. Mut en halua pelotella, mutta sen kun saat toimimaan, niin sit tulee näitä isompia elukoita tulee sitten aika kivasti. Tääkin on iso nelose hirvi. Niin niitä tulee sitten tosi mukavasti. Ja timantteja varsin niin ja kukaanhan ei ole todistunut sitä kreatonen hommiin se vaikuttaa, mutta tota, nopeampaahan se on se grindaaminen ja sä tiedät sit millä zonella sä ite juokset, että ne ei sanotusti häviäkään ne kreatonet sinne kartalle jonnekin ulkopuoliselle zoneille, kun sä tiedät mitä sä teet. Kumpikin kuoli, hyvä. Mietitte kuoliko ne. Tota, sä laitat ne, se ei hyödytä mitään, että mä kerron sulle. Teltta, noin 250 metriä zoneesta ulos. Mutta ei ole joka paikassa. Ei tarvitse joka paikassa. Se pitää olla zoneesta 250 metrin päässä. Että se renderöi ne elukat sisään. Mä en voi sulle neuvoa, että pistä teltta tohon noin ja tohon noin, koska zoneet on eri paikoilla. Sun pitää löytää sun parhaimmat grindisoneet. Eli mielellään kannattaa olla aina 2 tai 3 naarasta per zone ja 2 urosta aina. Ei yhtään enempää ammuttavia uroksia. Mulla on tällä järvellä on ihan vitun iso toi zone. Täällä on 7 urosta ja ihan helvetisti naaraita. Niin ei oo, se ei oo hyvää grindisone. 250 metriä on hyvä, mutta ei se ihan tarvi olla niin pitkä kaikki. Sä voit vielä testata sitä, että miten ne renderöityy sisälle ne elukat. Mut teltat yleensä laitellaan zoneen vastapuolikka, että yritetään ottaa zoneet niinku mulla on tässä. Eli mulla on 2 zoneja, teltta tonne, tältä teltata ammutaan toi zone, nää ei renderöi sisälle, eli nää ei säikähä, kun nää ammutaan tästä.
Sitten hypätään tälle puolelle, eli hyppäät teltalta niin kun matkustat tohon noin. Niin sitten niin kun nämä elukat kuolee tähän näin, ja sitten sä pystyt ampumaan tän zone, ja sitten sä keräät nämä ja hyppäät tonne ja keräät sitten tän elukat ammutut. Nopeuttaa aivan sikana. Ja sitten tällä zonella mulla on kaksi vierekkäistä zoneja, mitä minä grindaan, eli älyttömän hyvää grindi zone. Ja tää on vielä optimoitu sillä lailla, että tämä ei säikähä kun minä ammun. Eli mä voin ampua sitten nää tästä näin tällä tavalla. Niin, tää on optimoitu viimeisen päälle. Ja tossa mulla oli ennen 6 elukkaa mitä mä ammun, mutta mä mokasin, mä ammuin naaraan. Niin sitä piti korjata sitä grindiä vähän, mutta se oli aika nopeasti korjattu. Kun mä löysin ne kadonneet urokset sitten siitä. Naps. Miksi sä et kuole? Voisitko sä et kuolla? Et millään viitsi. Kiitos. Käyväs hakemassa se ensin. Niin, niin, silleesti. Ja ennen käytettiin, mehän käytän nyt noita tripodeja vielä, en oo jaksanut vaihtaa. Mutta se vähän riippuu paikasta, tasaisesta maasta, että jos ammut, niin ihan turhaan laita tripodeja, menee enemmän vaan aikaa hukkaa, kun pitää kiivetä ja tulee mustaa screenia, eli loading screenia. Ja, niin käytät pelkästään noita maablindeja hyödyksi. Kaikkein nopeimpia. Eli noiden standien käytöt kannattaa jättää semmoisille kukkulaisille paikoille, eli ei käytetä joka paikassa. Se on mun neuvo. Eli itsekin olen kehittänyt itseni eteenpäin, etten käytä niitä. Jossain paikoissa, missä on pakko käyttää, niin käytetään puuständiä, että laitetaan puuhun tuo puu tripodi piilo, mikä se nyt onkaan. Joo, niin on. Sooloja ei ole, mutta soolouroksia on sillä lailla, että siinä on 3 naarasta. Eli urokset, siis niinku, ei ole soolosone, mutta siinä on 3 naarasta tai 1 urone. Ei oo, eli sooloja ei oo. White Elderi on siitä helppo, että siinä ei ole sooloja. Kyllä. Vai. Jape on aivan oikeassa. Asia ytimessä kerta kaikkiaan. Tuolla teltan takana johonkin jäi yksi uronen vielä. Tossahan se on. No ei Vattederissä, ei kannata rikkoa zoneja eikä naaraita. Ampua todellakaan, että se kyllä... Ei siis niinku missään grindissä kannata ampua niitä naaraita. Mitä helvetissä tuo edelleen juoksee, vaikka sitä ammuttu 2. Sitä ammuttu jo 3. Ihme elu. No, kyllä se kuolee nyt. Sitä on 3 napautettu. Lilli. Mikin pula pelaa konsolilla? Jape on kanssa kova konsoligrindaaja. PlayStation, se on eli sama mikä Japeilla. Jape on varmaan Suomen yksi kovimpia konsoligrindaajia, voin melkein voin
En hirveesti valehtele, jos niin väitä. En oo hyvin montaa toista nähnyt, joka grindaisi yhtä vahvasti konsolilla kuin Jape. Eli Jape on oikee konsoli tämmönen... Konsoliveteraani. Kannattaa muuten Jimpulla, jos sä eilen kävit, en muista muistinko mainosta, niin kannattaa liittyä meidän Discordiin. Kannattaa liittyä sinne. Sinne on Jape varmaan laittanut uutta Kreatonea ja sinne on Ahve laittanut tänään Kreatonea varmastikin. Ja... Sinne tulee paljon Kreatone-kuvia ja niin sanottu content. Kreatone-kontenttia ei muuten on, toi Discordin taso on aika kovaa meillä. Että ei ole mikään huono Discord. Se on aika kovaa laatusettiä. Semmosta isomma kokoluokan settiä on Discordissa. Sitten meillä on lauantaisin tai perjantaina ja lauantaina, vähän riippuu kumpi päivä on. Katsotaan, on ampumakilpailu, mutta sä et voi tulla mukaan, kun mä pelaan PC:llä. Ja tässä ei ole Cross Realmia, harvi vaan. Meillä olisi muuten Cross Realmi hommia noihin ampumakisoihin, olisi muuten paljon porukkaa, jos... Olisi paljon porukkaa, jos pystyisi osallistumaan silleesti. Niin. Mut ei oo Cross Realmi mahdollisuutta valitettavasti. Paskaahan se on, tiedetään. Ja OP on hypännyt pitkästä grindistä pitkään. Mulla on semmonen kutin, että mulla on ihan vitun pitkä grindin. Joo, no siinähän se on, joo. Niin kato Jape, mä en tommoista edes ajatellutkaan, kun mä höpötän tässä. Ei mulle tommonen tunne, että niinku, ethän sä... Mä voin sanoa, että konsolilla se ampuminen on paljon vaikeampaa, jos pelaat ohjaimella, että jos ei ole mitään hiiriä eikä noita, niin... Se ampuminen on ihan helvetin paljon vaikeampaa konsolilla kuin hiirellä ja näppiksellä. Näillä vehkeillä tää on ihan saatanan paljon nopeita. Hieno homma. Tervetuloa Discord-servulle mukaan. Hieno homma. Sinne kannattaa Jimpula jakaa ihan omia timanttikontentti, niinku timanttikuvia ja ihan kaikki. Eli siis toi Discord on vähän semmonen meidän koko yhteisön semmonen oma kontenttipaikka. Se Discordin kontentti ei ole ainoastaan mun harteilla, koska tää YouTube-kanavan kontenttihan on vähän niinku meikäläisen harteilla, että mun pitää tehdä teille kontenttia, videoa, metästää, livettää ja tehdä kaikkea. Niin se on mun harteilla, mutta toi Discordin kontentti, sinne mäkin laitan kaikki ja sinne tulee mun kaikki livet ja kaikki tulee tommosta, mutta se on enemmän teidän harteille. Sinne, tai se on niinku enemmän kaikkien harteilla se Discord. Discordi on siinä mielessä sit etevä paikka, koska sinne tulee mun kaikki kreatoneet ensimmäiset. Että mullahan on hirvet vasta kreatoneen videot tehty vasta 30. Mut mulla on 33 kreatoneen hirveä. Eli mä eilenkin kun sain yhden,
niin sitä ei tule vielä viikko. Se tulee vasta noin viikon päästä. No voi olla, että riippuu miten paljon, jos nyt tänään tulee, niin huomenna saattaa tulla ja yli huomenna saattaa putkeen tulla videot. Mutta Creatonen videot, ei vittu, mä en muistanut muuttaa tuntia. Eihän mä en muistanut muuttaa mitään, voi vittu. Niin ne tulee tota noin jäljessä. Ne tulee, ainakin 5 päivää tulee jäljestä videokontentti. Ja se tulee senkin takia jäljestä, kun välillä tehdään sörttivideo ihan vaan sörttien tekemisen ilosta. Niin, sellaista. OP ja Jape on melkein semmosia kanavan vakiojäseniä ollut alusta loppuun asti, että tai siis alusta asti, eihän loppua näy vielä, mutta alusta asti on olleet melkein niinku kanavan vakiokansaa ja on tota on olleet neuvomassa kavereita ja kaikkia ja tekemässä kaikkea hienoa kontenttia. OP on OPn kanssa keksittiin ja kehitettiin tommonen ampuma kisa challenge kontentti kehitettiin viikonlopulle ja semmoista. Semmoista. Mut se on harmi, kun ei ole sitä crossrealmia, niin ei voi tehdä ampumakontentti kisakontentti. Jaha, mä siirrän ihan minuutilla aikaa. Nyt on niinku... Voi vittu, hävis kaikki. Voi paska. Noni. Ei. Ai ne on tuolla. No niin, löytyhän ne. Ne olikin sivussa. No käyt Discordissa, ei oo mitään. Käyt milloin käyt ja ihan ei oo mikään. Se ei oo mikään pakkopaikka, mut ota kanava haltuun ihmeessä. Käyt silloin kun käyt ja teet niinku huvit. Ei se ei oo mikään pakkopaikka kenellekään. Et se on niinku, se on enemmän vaan vähän niinku semmonen, että jos haluaa niinku apua saada, niin sieltä saa kans apuja. Ja toinen, että sieltä saa kiinni. Jos niinku niin sanotusti tarvii semmoista apua vielä, niin mulle saa laitella yksityisestikin porukka laittaa aika jonkun verran noita viestejä laittelee, että tota enkä oo vielä, ei oo kertaakaan vielä häirinyt. Joskus jopa minä tajan häiritä enemmän meidän. No ei nyt minä sä häirit. Joskus laittelen viesti. Itse kullekin, jos jotain tarvitsee kysyä tai
No niin. No eipä Suomen lippu memberin roolia ota sieltä auki vaikka Creatone-kanava ja Superrare-kanava, niin ne on varmaan ne tärkeimmät kanavat, uskoisin näin, mitä mihin tulee. Mutta jos ei halua, niin elää avaa niitä. Kerkisin nopeammin. Mut ne on niinku kontenttijohtoisimmat kanavat on. Todennäköisesti sanot, että meidän kanavalla siitä saa eniten irti, mutta mulla on tuossa suunnitelmia kanavan suhteen muutakin. Mä rupean tekemään semmoisen kanavan, mihin mä laitan niinku hirvi vai kolmosista, kun hirvissä ei yleensä kolmosia jätetä eikä Red Deerissä jätetä vitosia, mutta rupean ottaa kuvia sellaisista elämistä, mitkä on niinku just siinä rajalla, mitkä voit jättää. Tai sitten on niinku ihan vitun pieni kolmonen oikeasti, mikä voi jättää. Niin mä rupean niinku laittamaan niistä kuvaa, niin tekin tiedätte sitten, mitä te voitte jättää. Eli kaikkia kolmosia ei kannata ampua. Ei todellakaan. Kaikki kolmoset on... Joku kolmonen voi olla pienempi kuin kakkonen esimerkiksi. Niin. Se on kyllä OP ihan totta sekin. Niin. Niin, mullekin on alkanut tulla semmoinen olo, että mä vähän puhun liikaa. Että musta on tullut nyt se radiovoise, mistä mä puhuin teille alkuun. Että mä en oo mikään vitu radiovoise. Mutta kun mä sanoin, että kun chatti elää, chatti puhuu, niin totta kai mäkin puhun. Mutta jos täällä niinku pitäisi tyhjästä keksiä vittu teille puhumista, niin ei se onnistu. En mä pysty sitä keksiä sitä paskapuhetta ihan vaan tosta noin vaan, mutta OP:kin kun juttelee sinne, niin äkkiä saadaan juttu lentämään, ei siihen tarvita hyvin isoa. Et oravan nahkastakin voidaan keksiä hyväkin keskustelu. Ja seuraavaksi sitten uutisiin, kyllä. Ja mikä se onkaan seuraavana uutisten aihe on päivän sää. Huomenna vähän kaakkoistuulta ja semmoista pilvipouttaa. Voi olla jopa 10 astetta lämmintä. Ihan kesäisissä tunnelmissa voimme mennä. Vettäkin on mahdollista saada. Oravan nahkasta, no nimenomaan. Kato, kun tuli mieleen oravan nahkastakin, kun Siis ihan voi keskusteluaiheen keksiä. Mulla on noin yhden kerran... Tarinahan menee nyt niin, että mulla oli Siilijärvellä yksi kaveri. Sillä oli laatikollinen oravan nahkoja. Se oli löytänyt ne ukkivainaansa vintiltä. Siis sillä oli oikeesti semmonen saatanan iso pahvilaatikollinen oravan nahko. Did it take you long time, the management, everything? You mean the moose? If only moose, niin I can say hundreds of hours this moose grind. That moose management is this point. That take long time. Yeah. About 150 hours. Because my moose management is so good, I think. But basically I have so many, this I have about everything in small my map.
only five, only three med fives in exterior zones, but I don't keep the grinding, I leave. I can say that my moose management and my Leighton Lake Whitetail Deer management is my longest management, but I'm done. Artsina on jo vanha. Niinhän se onkin, mutta en mä oo ikinä sanonutkaan. Eihän siinä enää lue, että uusi. Nythän siinä lukee, että grindataan Artsinalla. I have a boat of horse management, my revontulimap. I have moose grind management and also whitetail deer management. But they don't are that good, but I have my Leighton Lake whitetail deer and my medved moose grind. My revontuli grind is not that good. I need to work more my revontuli management. Sit mä voin grindata ihan mitä vaan. Eli sille todennäköisesti muutamia timanttia vähän aikaa, timanttihommia. Tehdään pari timanttivideot, sit grindata yksi Fall of Dairy Creatone. Ja tota... varmaan joku Whitetail Deeria. Fit old Archin. Niin. Siis... I think, että my new 300 Archina 300 is the old weapon, because I am shoot now 9000 bullets my Archina. Eli I think, että this gun is little bit start to be old for my hand. Joku haastevideokin voidaan tehdä, miksi ei. Eli siis niinku, kunhan mä saan tänne, jos meillä on aikaa ennen uutta kreatonea, niin me voidaan tehdä haastevideoita ja voidaan etsiä yhdessä timantteja teille teidän kartoilta ja semmoista. Eli mulla on kaikki pelin timantitti on pelistä. Eli I have also every diamond in the game. Every diamond. On. Kyllä. Grey Foxistakin on timantti uroksena, mutta naarana puuttuu, mutta se ei nyt niin iso juttu kuin on edes uroksena. Mutta on, jokaisesta elukasta on timantti. Useampikin. Montako timanttia? 3100 timanttia yhteensä. En tiiä. Siinä on Opella kun Japella taas tommoset crazyt ideat. Jape on tommonen crazyen grindien toteuttaja noilla ihmemapeilla. Ei puutu kuin se, että rupeat sanomaan, että otat tota Mississippissä ton Whitetail Deerin. Mississippissä Whitetail Deerin, siinä on jo kova suoritus. Siihen ei nimittäin ihan kuka tahansa pysty. Mut joo, on sen verran on, ja sitten kreatoneja on 103. Tällä hetkellä meidän minun tämän vuoden koali oli kreatoneen suhteen oli tota noin, se oli aluksi 100, mutta se koali on nyt nostettu 140 tälle vuodelle. Eli tämän vuoden kreatoneen koali onkin 140, se piti nostaa. Tämän vuoden harvestien tappomäärä on tälle vuodelle 200 000, mutta se tulee täyteen kanssa todennäköisesti aika kivasti.
aika kivasti se näyttäisi tulevan. Kohta on sata, ihan muutama sataa vaille, siis on 180 000 harvista. Eli siis mulla on maailman eniten harvesteroituja killejä. 140 OP parempi, ei tuu hiki. Se vähän riippuu myös siitä, mikä meidän uusi kreat on, että miten hiki siinä tulee. Siinähän voi tulla ihan hirveä hiki. Voi saatana, 13 minuuttia enää tätä liveä. Ja, eli tää seuraava on viimeinen grindi. Tää on nyt niinku viimeinen runi, mikä tänä iltana tehdään. Mun pitää lähteä käymään töissä vielä. Muuten voitais jatkaakin 11 tai vaikka 12. Mun täytyy lähteä käymään töissä. Mun pitää lähteä laittaa hallien ovet kiinni. Tuommoista. Töissä. En tiedä paljon heillä on harvesteja, mutta ei niillä niin paljon ole kuin mulla. Ei oo niin paljon kuin mulla. Todennäköisesti harvestia on Aibailla on toisiksi niiden maailmassa harvestia. Will you go back to Fallu? Yes. Eli next great one when I got that split track. Niin I next grind Fall of Der. Yes. The Fall of Der is the next what I grinding when I got that. Onko se got vai get? What is it? Got or get? Got. Hitto kun ne menee äänen sekaisin. I always say something from got or get, but ikinä. Musta tässä varmaan laittaa johonkin peukalo ylös. Kumpi oli kumpi. Kyllä Roosterilla en tiedä, enkä Flinteristä tiedä, mutta varmaan Flinterillä on varmaan joku 80 kiloa. Ja Roosterista en tiedä yhtään mitään. Itse asiassa en yhtään mitään tiedä Roosterista. Mut sen tiedä, että Aipailla on toisi. Aipailla on 120 000. Aipailla on myös maailman eniten kreatoneja. Mulla on todennäköisesti toisiksi eniten, ainakin striimaajoista ja tämmöistä kontentitekijöistä, niin toisiksi eniten on mulla maailmassa. Mut mulla on maailmassa eniten harvesteroituja killejä ainakin, mitkä on silleen niinku pystyy näyttämään, että on sen verran, että jokuhan voi väittää, että on vittu 250 000, mut ei ne ikinä voi näyttää niitä numeroita, koska ne on katoin Jimpulla toi Rifleskore ja toi sano nyt saatana. Rifleskore ja mana niinku toi harvestimäärä, niin ne on semmosia numeroita, mitä et voi ollenkaan niinku muuttaa, et edes modien kautta, etkä häksäämällä. Niihin ei ole mitään semmoista, niitä voisit muuttaa. Niin niihin, ne on niinku aivan legittejä kaikilla, ketkä niitä näyttää, että on tai siis sille niinku että ne on ampunut niitä. Voihan siellä joku olla, että spawnaa vaikka 100 elukkaa ja tästä rupeaa naputtelemaan ne 100 elukkaa, mutta on aikamoinen homma siinäkin. Niin ne on niinku semmosia legittejä numeroita. Eli niitä ei voi mitenkään niinku näppäimistöllä vaan painella lisää. Se on niinku sen verran minäkin tiedän tästä, mitä on seurannut nyt isompien poikien juttuja, mitkä ne kertoilu, nuo isot kaverit ja nuo kontentin tekijät muut. Ne on semmosia, mitä ei voi muuttaa. Rahaahan voi lisätä ihan vitusti, jos haluaa ja tälleen näin, mutta minun ei tarvi sitä tehdä, kun mulla on sitä aika paljon liikaakin. Joo, hyvää yötä. Mäkin lähden tästä. Tää on mun viimeinen runi tänä iltana, koska mä joudun lähteä töihin. Will you get back? Yeah, I answered that yes. Eli yes, I go back to Fall of Der grind after that split track. But that is possible that take little bit long. Because if you think that I have 33 great one moves and I don't have that split track. Eli basically I think that have same spawn
spawn system what is the white elder typical. Because white elder typical is really, really, really rare. But I have that. I have typical white elder. Yeah, Pickrack. Yeah, I think Pickrack Moose is also rare because I have only one. You can think that, I have only one Pickrack Moose, and I have 33 Great Man Moose. I have only fucking one Pickrack Moose. Yeah, I can say that also, that Pickrack Moose is the rare. Kumpaa se osu? Whoa, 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 I hit the female. No, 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 no. What the fuck I hit? What the fuck I hit? Ei vittu, mitä mä osuin? En mä osunut mitään niinkään. I don't hit nothing. Ei vittu, osuin paha. Tällä kyllä verta missä. I don't see the blood. Eli basically I missed that whole shot. Huhhuh. Ui saatana. Scare tai shoot the female. Yeah. I missed that full shot. Yeah, really good. Uhu. Too close. Miksi? Kun se näyttää hirmu tummalle toi alue. Yeah, Jape have two big rack moves. Jape have two big rack moves. I have only one. I hope that I really want to also one more Pickrack Moose, and I have that my Pickrack Moose is the orange. I don't remember that orange. Onko se speckle? Eikö mikä vittu se orange on? What is that orange it is? En muista yhtään mikä se. Yeah, and I missed that one, eli I need the minus one kill. Yeah, Bruce, yes, eli I have Pickrack Bruce. That my Pickrack. Great one, ei oo Oakki. Oakki on keltainen. Oakki is the yellow and brown. About. Se ihan oranssi on tota Bruce. Okei, eli I can shoot that. Okei, no, now I can shoot. Now I can shoot. Yeah, I like that also, but I want to some else also. I really want one different variation. How many moves I need to miss now? Shit. I don't know. I don't want to shoot because I shoot the female. I'm pretty sure that I hit the female. I don't want to shoot blind shots. Oh
I don't know why OP like the spider. You can, yeah, I have 33 Great One moves, and I have 16 spider racks. 16 spider racks moves. This last run is the really hard run, I can say. I shoot so many bad shot and miss shot and... Huomaa, että on illan lopetus. Illan lopetus. Tossa olisi mahdollisuus muuten ampua jos olisi ampua. Oi, se kuoli. Saatiin vielä yksi. Eli I got that last one. Ei kun mitään hittoa. Ei se ollut sama hirvi ees. Se toinen pääs karkuun niinkö. Voi persi. No, eli mä ammuin niinku paska osuman muutenkin. Okei, okay, eli I lost one move. Again. Periaatteessa. Nyt on kyllä tullut viime elukat on kyllä ollut onneksi tuuria, että ei ole ollut spider rack, että on kyllä ollut typikaalia, on ollut blade rack. Eikö tota quad, mikä se on quad blade? Mikä vittu se? Ja on ollut sinänsä tuuria. On ollut sinänsä ihan tuuria kohilla. Pikkräkin, jos mä saisin, mä olisin happy. War Battle, kyllä joku semmonen. Se on vähän niinku se gangbang lehmä. I say that bang bang cow, what is new Australian map. Niin I say that gangbang lehmä. Gangbang cow. Eli I have now 14 diamonds this run, 14 diamonds and 7.5 trolls. Eli not bad. Ah, okei. Okay. Ne kuolikin kumpi. No hyvä. Doddy guys. We see you again tomorrow, same time and same place. This stream is over because I need to go to work. I have night shift. Hyvää yötä. I need to go now. Bye.